Mitä pitää tehdä, että saa saatana töitä? Ai niin, mä asun täällä. Joo, kyllä. Mitä? Kyllä! Minä tulen heti seuraavalla junalla. Sulla oli kuulemma itse hommia mulle. Joo, meillä on semmonen salainen projekti, niinku semmonen hääviprojekti, niin vittisikö sä seurata mua, niin mä näytän mitä sun pitää tehdä. Selvä! Hei proffa, mihin vittu se meni? Minä olen teille! Ai joo. No mitä mun piti tehdä? Sinun täytyy kuljettaa tämä auto toiselle puolelle Atlanttia. Mitäs helvetin järkeä siinä? Tässä autossa on erittäin herkkä ydinpommi, joka sinun täytyy kuljettaa toiselle puolelle Atlanttia. Okei. No. Ja niinpä ystävämme, joka kuuntelee jenkkimusiikkia, lähti matkaan Atlantin toiselle puolelle. Mutta sitten... Sen jälkeen pienessä britannialaisessa kylässä on ollut hieman hiljaista. Vain muutamat selviytyivät ja heillä on maan alla tukikohta. Selviytyjiin kuuluu muun muassa professori Kleiner ja hänen apulaisensa sekä professori Magnusson, jotka yrittävät ankareisesti selvittää, miten he selviytyisivät. Pieni ystävämme taas on joutunut edistysselliin ja on ollut jo 2 vuotta koomassa. Mutta kun hän herää koomasta, hän huomaakin, että mitä vittu, se oli vaan elokuva! Ees mitään helvettiä! Vai että pelkkä leffa? Oi jumalista. Oho.